Neiti epäonnekas ja kuukeri nellin, keistuvat pimeissä huoneissaan. Näytöt kiiltävä työ myöhään, luvattiin vaan voittoja, mutta virtuaalitappo mielessään. Kuinka monta kertaa joudumme häviämään? Pistää miettimään. Epäonnekas tiedän, koska pöörtää. Kylän linjatornilla sukelluksessa väärä pallo värähtää. Vessa paperit ohi lentää ja kalatuksia saa viina kanssa turiin. Pitätte myyden tonkia ja lohi kädet vaipuu humalaa. Robotit on pohi vastustajan kantajasta lentää. Kauppias vetää kullat välistä jonkun kaupan pitäjällekin häviää. Aamojen hallinta oli valmentaja mukaan primaa. Silti tykistään, nehditaan. Avustaja kaiken osuu, mutta kantaja ei rankaisekaan. Taikajuomien painoarvosta ei olla kuultukaan. Tappaja paistoilla syvälle syöksytään. Melkein kuin nopeuden kengillä kitäisi kohti keskilinjaa. Neti epäonnekas, joku kerimellä.